videossa. Mä kävin siellä penkassa jo. Se meni sitä. Pitäisikö näille antaa ihan arvosanoja? Anna arvosanoja, kerro tossa. Kerro vähän mitä sä näet siinä. Massa manki. Orkis PV on niin, tää on kyllä komea. Tää on Orkis PV, tätä mä katselin. No kyllähän tuokin, no jo tossa on kyllä viripukki. On tässäkin siis joku Gianni, mutta se on paljon kovemman näköinen kuin ne musta. Ei nää vakio, tai tämmöset ihan perus mankit, ei nää pistä silmään. Ei. Mun passu yhdenmankin maalipinta, oli sen verran hirveä. Oliko? Tässäkin kyllä komia. Tää on tämmönen... Kun on Eero Syrjisen PV. Niin. Tää on komia. Tää on hieno. Tää on hieno. Siis siinä on tuo, siis... Mikä? 70, vaikka 80. Niin se on, joo. Siis kukaan myy noita... En mä tiedä, onko tää 70. Tuo on vähän harvinaisempaa tavaraa. Musta tuntuu, että on 80, mutta tässä lukee 70. On harvinaisesti, että jos on 80, tuli tänä vuonna tuli, tai viime vuonna tuli vasta myyntiin. Sitä ei oo melkein kellään. Jos olisi vantet maalattu, niin olisi komia. No mutta onhan toi ihan siisti tolleen suunniteltu. Niin. Se on tommonen aika massaitten slow-vantet. Niin. Mutta muuten kyllä ihan pirun komia. Mikä putki tossa oli? KRM Änkkäinenkin näistä oleva. Joo. Joo, KRM. Tässä on tää kenen rakentamat Ja oli? kuppi. Ihan siisti muija. Ei tää muuten taas, jos on ihan väärässä, niin tää saattoi olla tuolla Kuopiossa viime vuonna. Tai ainakin näytti ihan samalle. Tää on tämmönen perus. Ihan kiva detsi, tämmönen aika lowrider. Aika niin. matala verrattuna näihin muihin. Tää oli oikeesti aika spessu. Mut siellä on vakiopenkki ja hyvä kuntoinen. Mä en tiedä myyäks mä tässä missään uutta. Ei siitä oikeastaan plussopiste, tässä on vakiopenkki hyvässä kunnossa. Mutta on silleen kyllä aika häröä. Likaiset kumit. No ei, mutta ne meni silloin kun vietiin niitä silleen, tai niitä raahattiin täällä ympäri. Ei, mutta siis se elää ota tuohon kelmukelmoon pois, kun tuossa paikalle. No sitten tää on se kuuluisa. Niin joo. Tää on se kuuluisa, missä penkki ei oo kuitenkaan kunnolla kiinni. Niin. Ja tuupalapotket ei oo valmiit. Eikö? Kait. En mä oo varma, onks ne. Vähän näyttää vähän härölle. Niin näyttää. Se loppuu tohon. Niin loppuu. Ei vissiin valmiit vielä. Joo. Eiku loppu. Keskeräinen pyörämessuilla kai. Eiku. No en mä näe sinne. Ei sitä oikein näe. Ei tiiä. Mut vanteet on aika kiiltä. Maalattu, mutta tää on aika ihana mun mielestä. Silleen tykkään, pakko arvostaa. Tämmönen. Tää kävi vissiin. Onko tää Kilikolilla maalattu? Eiku tää on muuten. Tää on kyllä Ruiskolla maalattu. Ja aivan vitun hyvä. Ai tätä mankia? Tätä mankia niin. Sieltä vaikka tankin maalipintaa. Näkyykö tankin maalipintaa? Ei se näe oikein kamerassa. No mut se on tommonen, se puuttuu lakku. Niin. Varmaan paukulla tommonen perus. Joo, pakko arvostaa viikosta. Siis tässä on komia tarrasarja. Tää Boldi. Ihan hituon kallis tarrasarja. 70 Airi, jollakin Pokan alarannille, 57 alarannille, Usni vakiopantikissa. Ja tää on ihan hiton komia. Tää on komea. Tää on oikeesti komia. No ei tuo kahdu tänne vissi, tuohon tuo maailma. Onko se... Ihan ok, mutta siis jotenkin vähän huonosti saa maailmat. Tai mulla ei oo varaa sanoa huonosti maailmasta, joo.
on hyvästä kumista. Oho, niin jo. Ainakin maalattu osa. Tämä on nähty TikTokista. Tää on aivan liian hieno. Eihän. Sillä Arskuudullahan sillä se pistolissa näyttää. Eikö niin sillä on niin tuo tankki ja nuo Arskuudulla tehty. Onko? Pakkoarvosti. Se on ite tehnyt ne sitten. Eli pakko plussa pistetään ainakin. Sitten tässä on B-Nikon tarrasarja. No, ihan siistei omasta mielestä. Saisi olla ehkä Usdi. Niin sais, kun ne on ihan jees. Niin. Usdi on yliarvostettu. Ei, mutta on komea. TikTokissa nähdään kun rakennetaan. Ja hyvät kätkyllettää ne. Vantetaan hiton komea. Kaatumat miinuspisteitä. Nuo. Niin. Mallitakin. Mikä pytti tossa? VR. Joku varmaan 77. Mut siinä on 50/70 putkistu. Niin jo. Eli huono, miinus. Alapeukku. Ja puolavantit. Ja tuttu. Tässäkin on puolavantit. Tää on vähän... Siis tää on tämmönen... En tiedä. Mä tykkään, vaikka tää ei mitenkään hirmu hieno oo. Niin. Ja jees. Vähän huonosti maalattu. Täällä on. Eiköhän se pois takaisin pisti. Tehdäänköhän toi noudetaan tänään rataan? En mä tiedä. Venä. Julkaisu. Ihan kamala. Tää oli ihan komia. Sitten taas perusmankit. Sitten taas tänne Detsi-osastolle. Tää oli kyllä ihan kummia. Vähän näkyy kyllä vaan roskia maalipinnassa, mutta ei muuta. Sitten tää jammu oli kyllä komia. Näitä Detsiä vaan aika paljon täällä. On kyllä kaikki ihan ansaittu. Ainakin suuri osa. Tuo oli kans komia tuo CH. Tää oli kyllä kans komia. Näitäkin taisi olla 2 näitä Mallun PV:tä. Nää oli ihan hiton komeita kans. Tuo on ihan perus. No vähän pistetympi, mutta ei muuta. Sitten tässä oli 2 komeata mankia. Ja tää kans ihan hiton komea. Tässä oli näitä. Ihan hiton komeita näistä. Varsinkin tää VM-kotari ja tämä. Tämä kans pisti tosi kovasti silmään.